se Finlux-nimihän otettiin käyttöön jo silloin, kun tehtiin Luxoria. Ja erilaisia versioita Luxorista poiketen tehtiin laatikkomalloja, Veikko muistaa varmaan oikein hyvinkin. Ja siinä sitten jossain vaiheessa piti keksiä semmoinen nimi, kun viittaa vähän suomalaisuuteen ja viittaa vähän valoon. Ja ettei Luxorin porukka suuttuisi, niin piti vielä pieni viittaus Luxoriinkin olla siinä nimessä. Et siitä se alkujaan lähti. Ja sitten harmi kyllä, se myytiin muutaman miljoonalla se merkki tässä muutama vuosi sitten, mutta ei meikäläinenkään saanut pennihyrryä. Saatko olla eläkettä koko ajan? No huono sitten. Samalta firmat. Ei toi kunnia ja maine niin muutu rahaksi ollenkaan. Mutta tämän verran historiaa siitä nimestä, että se oli ollut aikaisemmin jo meillä käytössä. Joo, tämä Pertti palkkasi mut tänne Finluxiin televisiomuotoilijaksi vuonna 1975. Ja silloin tilanne oli se, että Finlux oli tehnyt oikeastaan niin kuin kolmenlaisia telkkareita. Ja mun ymmärtääkseni niin tämä Peacock oli ensimmäinen. Ja mikä mulle oli yllättävää, niin kuva löytyy tämmöisen kuin muotoilufirman kuin ED Design Oy-arkistosta. Ja se viittaa siihen, että sitä ei oltaisikaan muotoiltu Lohjalla. Pitääkö paikkansa, Veikko? No ei kyllä pidä paikkansa. Aha. Kyllä mä voisin sanoa, että aika paljon olen itse syyllinen tuohon, mitä näkyy tuossa. Seuraava on mun ymmärtääkseni sitten ihan selkeästi Veikon designia tämä Kolibri. Ja Kolibrin jälkeen tuli TC, josta mulla ei ole kuvaa. Eli jos teillä jollain on kuvia näistä Finluxin tehtaaseen tai tuotteisiin liittyviä valokuvia tai kertomuksia, niin Lohjan museo on erikoisen kiinnostunut. Lohjan museolla on aivan liian vähän materiaalia meidän lohjalaisesta elektroniikkateollisuudesta. Tännehän piti perustaa tämmöinen elektroniikkamuseo tai elektroniikkateollisuuden museo, mutta se sitten karjoutui rahojen puutteeseen. Eli tilanne oli suunnilleen tämän näköinen, kun mä tulin tänne Lohjalle töihin ja heti aluksi päätettiin, että meidän täytyisi niin kuin näissä seuraavissa tuotteissa, Finluxin tuotteissa, siirtää niitä ulkonäköelementtejä, mitä oli näissä jo olevissa tuotteissa seuraaviin. Niin kuin tämmöisellä periaatteella, että Mersu-autot on aina Mersu-auton näköisiä riippumatta minä vuonna ne on tehty. Eli ne on muutakin kuin se pelkkä liikemerkki siinä. No, minkä takia nämä tuotteet oli tämmöisiä, niin yksi syy oli semmoinen, että tähän 60-luvulla tämä meidän kulutuselektroniikkateollisuus, mitä oli Salossa, Salora ja Asa Turussa ja sitten Lohjalla tämä Finlux, niin ne oli, niin kuin niiden perimmäinen rooli oli mun ymmärtääkseni niin kuin tuonnin korvaaminen, toimia tuonnin korvaajana. Tai sanotaan näin, että se vienti ei ollut niin iso osuus siitä toiminnasta, mitä se sitten myöhemmin oli. Ja nyt kun tämä tuonti, kilpailevien tuotteiden, saksalaisten telkkareiden ja japanilaisten telkkareiden tullisuoja laski, eli tuonti tuli vapaammaksi, niin tämä kotimainen kulutuselektroniikkateollisuus huomasi, että se on niin kuin vaikeuksissa. Eli ne tuotteet oli liian kalliita ja ainoa konsti, millä saatiin niin kuin tuotteiden sitä valmistuskohtaista kustannusta alaspäin, oli määrien nostaminen, ja se taas edellytti vientiä. Ja 70-luvulla, kun Matti Kaitaramut otti puhutteluun Finluxin televisiotehtaan johtaja, ensimmäinen puhuttelu oli sitä, että kuule Jukka, on kaksi asiaa, jotka mä haluan, että sä teet. Ensimmäinen on se, että vahdit sitä, että tuotteet on tehtaassa tehty näköisiä, ja toinen asia on se, että muotoilu ei saa olla markkinoinnin este. Eli hänellä oli ilmeisesti vähän huonoja kokemuksia näistä taiteilijamuotoilijoista. Tilanne oli se, että tarvittiin uusia tuotteita ja oltiin päätetty, että tämmöinen kaukosäätötelevisio, Finlux-telkkarisarja startataan. Ja sitten samaan aikaan kotimaan markkinointi huusi, että kun
Saloralla oli tehty tämmöinen stereoyhdistelmä radio, niin Lohjalle piti saada sama ja se oli niin kuin jo työn alla. Ja eli tässä tämmöiselle untuvikkomuotoilijalle tuli kaksi tämmöistä oikeastaan maailman vaikeinta hommaa yhtä aikaa. Eli sekä tämmöinen stereoyhdistelmä, jossa oli kaikki herkut, ja sitten tämmöinen kaukosäädä televisio, josta siitäkään ei ollut kokemuksia. Ja tämä teki sen, että muotoiluosasto siirtyi niin kuin tämmöiseen vähän pitempään päivään, eli tehtiin 2 tämmöistä 8 tunnin työpäivää peräkkäin. Ja päivän aikaa tehtiin telkkaria, koska telkkarista oli, niin kuin näille työkavereille oli enemmän kokemuksia, ja mä pystyin niin kuin kysymään neuvoa enemmän, mutta radiosta ei oikeastaan kellään, tai tämmöisestä stereoyhdistelmästä ei ollut mitään kokemuksia, ja näin ollen mä sitten jatkoin sen tekemistä yöllä. Ja sitten palkkasin 2 tämmöistä nuorta muotoilijaharjoittelijaa mallin rakentajaksi tuolta taideteollisesta korkeakoulusta, ja sitten me otettiin tämmöinen vähän epäortodoksimainen ote tähän radion tekemiseen. Ja eli nämä tuotteet oli tämä Tapsi, eli Tuner, mikä tämä nyt sitten onkaan, Amplifier, Fono ja kasetti. Ja sitten Universumin kaukosäätötelevisio, joka oli se ensimmäinen, ja sitten tämä Finuxin televisio. Ja molempia, se telkkari ja radio tehtiin samaan aikaan. Ja mä sitten kysyin markkinoinnilta ja työkavereilta, että okei, että minkälainen sen seuraavan telkkarin ja seuraavan radion pitäisi olla. Niin vastaus oli niin kuin riippumatta keneltä kysyi, oli se, että se tekee 20% enemmän temppuja ja on 20% halvempi myydä. Ja tässä oli niin kuin ohjeet, mitä saatiin muotoilulle. Ja koska näitä ohjeita ei kukaan oikein osannut antaa, niin ekaksi mä sain sitten tehdä semmoisia kuvia, mistä mä itse tykkäsin. Ja tämä on niin kuin tämmöinen, tässä muotoiluprosessissa tämmöinen niin kuin hienoin vaihe, että saa tehdä jotain semmoista, mistä itse pitää. Ja niin sille on ihan ominaista aina, että kun kysyy joltain, että voisiko se olla tämmöinen, niin vastaus on riippumatta sitä, keneltä kysyy, on se, että no tämmöinen se ei ainakaan voi olla. Ja eli sitten päästiin niin kysymään, että okei, että nyt on helppoa, koska tiedetään, että minkälainen se ei voi olla, niin sitten haetaan seuraavaa. No, edelleenkin mä ajattelen, että se olisi niin tämän näköinen ja se olisi tämmöinen musta ja siinä olisi tämmöisiä mittareita ja kaikki tämmöisiä. No, tämäkään ei sitten kelvannut, jonka ajattelin, että okei, se voisi olla tämmöinen vähän simppelin versio. Tässä näkyy jo suunnilleen sitä layouttia, mikä lopullisessakin on, että käytettiin, kun kilpailijalla oli tämmöiset kiukusäätimet, jotka oli siihen aikaan kauhean uusia, niin ne oli niin kuin vaakasuoraan, niin mä sitten laitoin tietysti pystysuoraan ja me saatiin vähän korkeamman näköinen värkki ja niin kuin vähän niin kuin voimakkaamman oloinen laite tästä näin. Sitten tehtiin ensimmäinen puumalli ja mä kuvittelen, että tämä olisi ollut tämmöistä kova integraali uretaani, joka oli uusi materiaali siihen aikaan, niin tämä naamataulu tässä näin, mutta sekään sitten jostain syystä ei kelvannut ja tässä sitä sitten herra Tallqvist ja kumppanit hämmästelevät. Saarisen Paulikin on siellä takana, joka osallistui, taikka jonka niin kuin mekaniikka on, joka oli mekaniikkasuunnittelija tässä projektissa. No sitten meidät lähetettiin Ahtin kanssa myyntimatkalle Saksaan ja tämä meidän vientijohtaja Pentti Visa oli sopinut saksalaisen Quelle tavarataloketjun kanssa, että Quelle ostaa meidän telkkareita, jos me pystytään kehittämään sille semmoinen malli, mikä sille kelpaisi. Ja me mentiin sitten Ahtin kanssa sinne, niin meillä oli mukana tämmöinen Lehtosen Eskon, joka oli Finuxin puuseppä, niin mallipuuseppä, niin hänen tekemä puukotelo, joka oli niin kuin suunniteltu Quellelle sen kuvitelman mukaan, mitä tämmöinen saksalainen niin kuin sanoo Preiswert, eli edullisten televisiotuotteiden massatavarakauppa tai tavaratalo möi
Ja no sehän ei tietenkään kelvannut sitten Kvellelle ollenkaan, koska Kvellellä kaikki tuotteet suunniteltiin niin kuin heidän valitsemaan linjaan niin, että kaikki telkkarit, mitä ne osti niin kuin eri maista, niin ne näytti niin kuin samanlaisilta Kvellen näköisiltä. No, Kvelle ei koskaan tietenkään kertonut Finluxille, minkälaista sen tuleva mallisto on, koska tämä on niin kuin sitä sydänverta, mitä ei kellekään kerrota. Nämä kaikki kuvat, mitä te näette, oli aikanaan tämmöistä sydänverta, mitä ei saanut niin kuin kellekään näyttää, että sulle niin kuin ammutaan, jos nämä tiedot lähtee talon ulkopuolella. Sen takia tämä tilanne nyt, missä mä oon, on vähän tämmöinen omituinen, että nyt tässä levitellään kaikkea tämmöisiä salaisuuksia. No, kuitenkin, niin ensimmäinen lause, mikä meille sanottiin, niin ne sanoo näin, että wir sind Kunden und sie verkaufen. Hier sprechen wir Deutsch. Ja tietysti Ahtilla ei ole mitään vaikeuksia, kun Ahti on vanhan koulun miehiä, mutta mulla oli lyhyt saksa ja tässä näin oltiin hieman vaikeuksissa. Ja sitten kun tämä ei kelvannut niille tämä meidän malli, niin ne sanoi, että voisiko muotoilija piirtää meille semmoisen mallin, mikä meille kelpaa, niin mennään sitten syömään. Ja tätä aikaisempaa mallia oli tehty monta viikkoa suunniteltu siellä. Niin, mä olin vähän tähän varautunut ja mä olin ottanut semmoisen piirustuspohjan, missä oli niin kuin oikea pääty tästä telkkarista. Ja piirrettynä, että siihen oli helppo sitten niin kuin sommitella uusia muotoja ja uusia komponentteja. Ja ne antoi mulle avuksi tämmöisen graafisen suunnittelijan, joka oli nähnyt tämän niiden televisiomalliston, mutta josta se ei saanut kertoa mulle mitään. Sitten mä rupesin piirtää sille, että kuvia tähän näin, että voisiko se olla tämmöinen, ei tommonen se voi olla. Voisiko se olla tämmöinen, joo se polttaa. Ja sitten aina lähemmäksi pääsin polttaa. Ja loppujen lopuksi sitten pääsin muotoilemaan Kvellelle semmoisen mallin, jota mä en ole varmaan itse muotoillut, mutta mä oon niinku piirtänyt enemmän tai vähemmän neuvottujen ohjeiden mukaan. Ja ei se mitään, mutta kun se meidän tarjous oli jätetty semmoisesta telkkarista, missä oli yksi säätöyksikkö. Kvellen johtajat sanoivat, että joo, mutta me halutaan tuonne ylös semmoinen vastaanottaja mikrofoni, koska siinä oli tämä kaukosäätö, lähetintoimi ultra äänellä, se oli mikrofoni ja sitten kanava numero, niin me halutaan se tuonne yläreunaan. Ja ihan erikseen tästä, niin mä sanoin, että eihän se sovi ollenkaan, että ei meillä ole niinku valtuuksia tämmöiseen näin, että tämä Visa on laskenut teille hinnan, missä on yksi säätöyksikkö ja kahta säätöyksikköä, kahta muovilaatikkoa siinä, että ainakin maksaa 2 markkaa, 2 Suomen markkaa tämä teidän hinta, niin sanoin, että joo, me halutaan, mutta älkää kuvitelko, että me ollaan valmiit maksaa niistä. Eli tämä oli hyvä opetus, älkää kuvitelko, että me ollaan valmiita maksamaan jostain, mitä me vaaditaan, ja ne vaati aina enemmän, koska ne oli isompia kuin me. No meillä oli taas Ahtin kanssa sellaiset ohjeet, että älkää tulko takaisin, jos tätä kauppaa ei saa, koska me ollaan pantu telkkarit edes kiinni sillä väliin. Sitten täytyy alkaa miettiä, että okei, että mistä me otetaan 2 markkaa pois tästä laatikosta. Tähänkin mä olin varautunut. Mä olin soittanut, tai olin sopinut ton Salon radiolaatikon Seppo Halmisen kanssa, joka oli semmoinen tekninen johtaja siellä, että hän on sitten istuu uuden faksilaitteensa vieressä koko päivän. Ja siellä Kvellellä oli faksilaite. Ja sitten tein semmoisen pienen keksinnän, miten voitaisiin tehdä niin kuin kaiutin Ritilästä ottaa 2 markkaa pois. Ja lähetin sen kuvan sinne ja pistin sen lähetetekstissä, että jätkä 2 markkaa saako tästä näin tällä uudella tavalla pois. Sanoit, et saa kuin markan. Mutta se riittää, koska mä tiesin, että se muoviosa maksaa 50 senttiä siinä. Niin vielä vähän vuotettiin siitä. Sitten päästiin syömään. Ja no, niin kuin mä sanoin, niin me ei saada arvioida tätä designia, mitään kulutuselektro-designia sillä, että se olisi nättiä tai hienoa tai taiteellisesti korkeatasosta, vaan se on hyvin poliittisesti päätettyä. Ja tämän Saksan Universum Fernbedienung TV näkö oli tämmöinen näin. Ja sitten tässä on samasta sarjasta sama vehje niin kuin tämmöisellä Finlux-versiona, joskin tämmöistä koko puun laatikkoa ei koskaan sitten tehty, koska tämän laatikon tekeminen oliko se nyt sitten 15 vai 25 markkaa kalliimpi kuin tämmöisen teräväkulmaisen lastulevylaatikon.
Sen sijaan filluksille niin pyöreäkulma säilytettiin kaikissa niin kuin perusmalleissa. No sitten seuraava telkkari, kun me oltiin saatu niin kuin nyt määriä ylös, niin meillä jäi aikaa suunnitella seuraava telkkari, jossa sitten käytettiin tämmöistä muovimaskia. Ja muovimaskia varten sitten, niin kun tämä oli meille uusi tapa tehdä televisiokoteloita, niin minä ja tämä Savon radiolaatikon mainittu Seppo Halminen, niin meidän sitten lähetettiin Saksaan puusepän messuille. Ja minä olin siellä teollisuuden pakoilijana ja käyntikortissa luki, että mä oon suunnittelija Savon radiolaatikossa. Ja mä olin sen johtaja Seppo Halmisen saksan kielen tulkkina, tällä olemattomalla saksan kielen taidolla. Ja siellä nämä saksalaiset liimafirmat ja kaikki televisiolaatikkoteollisuuden alihankintafirmat vei meitä kilvan meidän kilpailijoiden eli vihollisten televisiolaatikko valmistuslinjoille, missä ne näytti, että näin ja näin tehdään niin kuin näitä ja näitä laatikoita. Ne oli hirveän hienoja linjoja ja Sepon kanssa päätettiin, että eiköhän me Seppo sovita, ettei mitään näistä käytetä hyväksi, vaan tehdään tämä 10 kertaa yksinkertaisemmin tämä meidän televisiolaatikosysteemi. Ja niinhän me sitten tehtiin, että kaikki niin kuin turhat työvaiheet otettiin pois ja nito ja pyssyllä lyötiin tuo maski tuohon lastulaatikkoon vaippaan kiinni ja kaikki oli niin kuin mahdollisimman simppeliä ja saatiin niin kuin valmistushintoja sieltä pois. Ja tässä mainoksessa me tietoisesti tehtiin väärin ja väitettiin, että me ollaan tehty maailman paras televisio. Ja se ei ehkä pidä paikkaansa, jos oli niin kuin lain mukaan väärin tehdä ja me jouduttiin siitä sitten nuhteluun ja jouduttiin ottaa se mainos pois, mutta vahinko kerkisi tapahtua ja ihmiset osti tätä telkkaria hirveästi. Siihen aikaan oli tapana meillä muilla telkkareita, mäkin sain lainaksi jotain saksalaisia telkkareita tuolta televisiotehtaalta kotiin ja mä en saanut käyttää niitä. Niin. Kanavan virittäminen oli erittäin hankalaa. Ja silloin puhuttiin, että mitenkä me voitaisiin tehdä semmoinen telkkari, mitä Pihtiputaan mummo osaa käyttää. No sitten tehdas oli täynnä kauhean viksuja sähköinsinöörejä. Päätettiin, että yksikään sähköinsinööri ei saa suunnitella tätä television käyttötapahtumaa, vaan pistetään tähän firman tyhmin jätkä, eli se muotoilija, suunnittelemaan sen. No muotoilija kirjoitteli sitten yhden A4 kirjoituskoneen, mulla oli kirjoituskone siellä töissä. Ai niin, mä olin muuten ainoa, jolla oli oma kirjoituskone, koska mä olin löytänyt sen tuolta alakerran käytävästä ja korjannut sen, niin kun se oli rikkinen sähkökirjoituskone ja kaikki kaverit sanoivat, että Jukka, miten sinä teet sihteereiden töitä? Mä sanon, että minäpä ennustan, että parinkymmenen vuoden päästä joka ikinen ukko kirjoittaa jonkunnäköisellä kirjoituskoneella ihan itse, eikä sihteereitä ole enää olemassakaan. No mä kirjoitin tämmöisiä ohjeen, mitenkä mä haluaisin, että tätä säätöyksikköä käytetään, ja Tupala Hessu sitten rakensi semmoisen säätöyksikön. Sitten se pantiin tuohon telkkariin ja sitten kaikki osasi käyttää. Ja sen jälkeen niin kuin myös saksalaiset telkkarit oli yksinkertaisempia käyttää. Tässä on tämmöisiä luonnoksia, mitä me tehtiin siellä yksi yhteen hirveästi. Piirrettiin huopakynillä ja osattiin piirtää pähkinäpuu-imitaatiota ja palisanteri-imitaatiota ja kaikkea. Ja pensselillä tehtiin noita tekstejä. Tässä ollaan sitten valokuvaajalla ja tässä on sitten tästä telkkarista tehty tämä saksalainen versio. Eli totta kai ne teki sen sitten näin päin, että niillä on nyt taas, täällä on tämmöinen pelkkä muovilätkä ja täällä on tämä näin päin, kun meillä oli toisinpäin. Sitten oli kun meillä jäi aikaa niin kun miettiä jotain, kun tehdas niin kun teki punaisena tätä OPC-mallistoa, niin, ja alettiin saamaan tämä televisioteollisuus myöskin voitolliseksi, niin pystyttiin miettimään tämmöisiä uusia tulevaisuuden ratkaisuja. Ja yksi tämmöinen ajatus oli se, että mä tiedän, että tässä on jotain, mä luin radiohistoriallisen seuran jutuista, että tämä moottori oli jotenkin hirveän hieno tästä, mutta kun mä en ymmärrä siitä mitään, niin se mikä tässä näkyy oli ajatus, että jospa television säätöyksikkö ei olisikaan kaukosäätöyksikkö, vaan olisi säätöyksikkö, joka latautuisi tässä telkkarissa ja olisi aina siinä kiinni. Sitten kun mennään sohvalle makaamaan, niin otetaan sitten mukaan sinne sohvalle tästä telkkarista. Eli tässä on tämmöinen ratkaisu. Ja telkkarissa on niin itsessään tämmöiset hätäsäännöt.
No nythän nämä meidän uudet telkkarit toimii suunnilleen tällä tavalla, että siellä telkkarissa on niin joku tämmöinen askeltava tai hyvin yksinkertainen sääntö, mahdollisuus, että varsinaiset säännöt on tuossa kaukosaatolähettimessä. Sitten mietittiin myöskin tämmöisiä monitorilukkia, joka mun mielestä olisi ollut kauhean kiva, mutta tässä vaiheessa jo huomattiin, että me ei olla kilpailukykyisiä näissä. Siihen aikaan näitä tuli Japanista ja jostain Etelä-Koreasta saatiin tämmöisiä näin. Ja tämmöisten kapeitten monitoritelkkareiden tai pienten telkkareiden niin kun hinta oli vähittäiskaupassa sama, mitä ne pelkät komponentit olisi meille tullut maksamaan. Ja silloin päätettiin, että tämä ei ehkä olekaan niin tulevaisuuden juttu tämä televisioiden rakentaminen. Eli näitä ei mitään tehty. Sitten koska meille jäi niin kuin mahdollisuus olla tämmöisten kalliimpien telkkareiden tuottaja, tutkittiin, että okei, että mitä jos se telkkari tekisi tämmöisistä moduuleista. Eli jos tämmöinen näyttömoduuli, johon sitten voitaisiin sisällä tämmöisiä äänimoduuleita. Taikka, että mitenkä jos se integroitaisiin johonkin tämmöiseen, missä on kaikennäköisiä muita videoelektroniikkahärpäkkeitä, niin miten se kävisi siihen, että olohuoneessa olisi tämmöinen videoelektroniikkakeskus. Vähän niin kuin toi Tapsi, joka oli tämmöinen äänielektroniikkakeskus. Sitten kehitteli tämmöisiä erilaisia konsepteja näille televisiokoteloille, joista kaikilla oli ominaista se, että mä itse tykkäsin niistä hirveästi, mutta kukaan muu ei tykännyt niistä. Raimo Stenberg veti tämmöistä palvelu TV-osastoa tai mikä se nyt sitten olikaan, jossa lisättiin tavalliseen kotitelkkariin tämmöisiä liikuttamista helpottavia kahvoja tai tämmöisiä valosuojuksia ja saatiin niin kuin kulutuselektroniikkatuote myytyä semmoisille markkinoille, joissa kilpailevat monitorit oli 10 kertaa kalliimpia. Eli Raimo Stenbergin osasto niin kuin tuotti aivan ihanasti voittoa tällä systeemillä. Mutta se toiminta oli niin kuin kysyin tätä Raimolta, niin satoja kappaleita hän pystyi myymään näitä Saksaan ja Ruotsiin, mutta kuitenkin. Sitten jatkettiin tämän OPC-sarjan tekemistä ja tässä on nyt tämä sama idea, että meillä on tämmöinen tavallisen kaukosäätön lähettimen näköinen kaukosäätö. Vehjä on tuossa telkkarissa aina kiinni ja sitten otetaan sinne sohvalle mukaan. Mutta sekään ei koskaan sen pidemmälle mennä. Ja tässä näkyy sitten luonnoksia vähän, että miten se OPC-satellite-televisio alkoi kehittymään. Tämä satellite tulee siitä, että siihen aikaan oli nämä televisiosatelliitit, jotka niin kuin lisäsi kanavien näkymisen niin kuin 10 kappaleesta ehkä 100 kappaleeseen. Muistaakseni 100 kanavaa mahtui tähän OPC-satellite-telkkariin, tai oliko nyt 99 kanavaa. Ja tästä sitten tehtiin ekaksi tämmöisiä puumalleja. Toi valkoinen ei koskaan päässyt tuotantoon, mikä minusta oli suuri sääli, koska se olisi ollut ihan hieno asia. Ja mun televisio-ura loppui siihen. Ja sitten viimeisenä palveluksena johtaja Murtaaro kysyi multa, että kerro Jukka, mikä on sun ennustus, että televisio on 10 vuoden päästä? Ensimmäinen ajatus oli se, että me oltiin tutkittu tuolla Turussa Jorma Salmen kanssa, joka on sitten siirtynyt, niin tämmöisiä levymäisiä kaiuttimia, että jos telkkariin pantaisiin parempi ääni, jos tehtäisiin telkkariin tämmöinen torni. Taikka sitten, mitä jos telkkari olisikin myöhemmin ikään kuin tauluseinällä ja liittyy sillä tavalla niin kuin näihin kodin muihin videoelektroniikkalaitteisiin. Sitten telkkarin ääni olisi tämmöinen iso ääni sitten sen kummallakin puolella. Ja taulutelevisioita me saatiin sitten odottaa 20 vuotta tästä näin. Nyt jos jollain on jotain kysyttävää, niin mä oon valmis vastaamaan, mitä mä ymmärrän. Oliko semmoinen aikana, kun ensin mennään lautakauppaan, ostaa mospa ja sitten matkoa palaa ja sitten näin välit tulemaan. Kerro uudestaan. Niin, täytyisi hakea vasara lautakaupasta ja matkoa palaa, ettei lyödä sitä televisioon rikki. Aina piti vamauttaa, että sai väliin. Joo, nyt en puhu
omista. Silloin kun mulla oli Kolibri-telkkari lainassa, niin se toimi ihan jees. Se oli uusi pakasta repästy. Mutta sarjahistoriallisen seuran sivuille, jos menette tuonne nettiin, niin siellä kerrotaan, että näille kojeistoille oli ominaista runsas lämpeneminen ja sitten se, että ne oli tehty semmoisilla liitoksilla, jotka lämpö laajeni. Ja nyt kun ne aikansa vuosien saatossa lämpö laajeni ja supistui, niin siellä tuli kontaktivikoja. Ja se tapa kuulemma näiden korjaamiseen oli se, että ne juotettiin tämmöiset niin kuin pinnit kiinni, jonka jälkeen nämä ongelmat poistuivat. Silloin ne oli hyvin äänekkäitä, kun vaimo oli tämä kauposääni, niin se piti minun eteliä. Selvä. Okei, kiitoksia. Ai niin vielä. Eli jos valokuvia on, niin mä oon erittäin kiinnostunut ottaa niitä vastaan. Ja jos te haluatte tämän jutun tekstinä, tätä on 11 liuskaa, niin mä voin lähettää sähköpostia kelle tahansa, että ottakaa muuhun jollain tavalla yhteyttä, jos haluatte. No niin, kiitos Jukka hyvästä esitelmistä ja avasi paljon meidän näkemyksiä telkkarin suunnittelusta. Kiitoksia.